No niin, tervepä terve. Meikäläisten nimi on Jonttu Loks ja tervetuloa uuteen videon pariin. Tää on seuran koronarokotteen jälkiseurauksia. T6 oiskaan. En tiedä, mennäpäs katsomaan mikä on homman nimi, jos pystyy. Joo, se oli mun Ivan keikka jo ajanut kesken. T5. No, joo, tää on nyt T6. No, olo on ihan jees. Ei enää käsikään enää niin hirveästi satu. Itse asiassa ei ollenkaan enää. Vaikka mä venyttelen, niin ei satu. Joo, on hyvä asia. Joo. Kyllä. Mä olen nyt saanut monta yötä nukuttua putkeen aika hyvin. Paitsi nämä 2 yötä, mitä mä en todellakaan saanut nukuttua. Heräsin keskellä yönä. Ensimmäisen yönä mä heräsin 4.11 ja toisena olisiko ollut 12, en mä muista. Mun kummiskin ja valvoisin ainakin 3 saakka ja 3 ajan nukahin uudelleen. Joo. Järjetön ihan hyvä olo on. Kyllä. Jos te ihmettelette, mikä tää nappi on, niin se on tästä mun selfie-tikusta. Jep. Kyllä. Mun olo on nyt paremmassa kunnossa. Ja joku epäilee, että mä olen vaan sanonut sen, että ja varmaan luulevat, että mä olen sanonut sen vitsillä, että mä en voi enää saada koronavirustartuntaa. Ja sit porukka rupee sanomaan sitä, että mä halun muka koronavirustartuntaa ja halun muka levittää sitä. Ja toisen tunteena on, että mä en voi enää saada koronavirustartuntaa ja en mä voi sitä mitenkään enää levittää. Hei, haloo. Toi on kyllä tyhmä väine. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt tässä ja se on moro.